Tervetuloa mukaan Apokalyptikan Paavo. Moi. Marja. Moi. Pahimpina vuosina on ollut se, että yli 200 päivää matkustusta. Sen jälkeen on pakko saada jonkunlaista tasapainoa ja niin kuin palautumista siinä. Tota kun hauduttaa vielä pari päivää, niin sitten rupeaa maistuu hyvälle. Mä tuun metsään ja kuuntelen tuulehuminaa puissa. Tää on kyllä mielenkiintoinen. Mä yritän tehdä niin, että mä oon hyvä ihmiselle, jotka on mun ympärillä.